kuvailisit tätä Janne Reinikaisen versiota tämän pelistä? Tämä on raikas, tämä on tekstiä kunnioittava, tämä on intohimoinen. Tämä näyttää ihmisen hyvät ja huonot piirteet. Tämä näyttää, mitä tapahtuu ihmisille, jotka valta sokaisee. Kun ei merkitse oikeastaan mikään muu, ei merkitse luonto, ei merkitse ihmisyys. Ja ihmiset eivät tajua tekojensa seurauksia. Teksti on siis yli 400 vuotta vanha. Kyllä. Miten se sun mielestä istuu tähän meidän päivään? Tämä on pelottavalla tavalla tätä päivää. Kun me katsotaan, missä yhteiskunnassa me eletään, minkälainen tämä maailma on, minkälaiset ihmiset hallitsee, niin ei ole kovin paljon maailma muuttunut 400 vuodessa. Onko sulla jotain tiettyjä rituaaleja, mitä sä teet ennen ensi iltaa? Mä menen jonnekin meren rantaan ja höpötän löpisen koko tekstin läpi. Se on yksi semmoinen asia. Sitten on ihan semmoisia keskittymisjuttuja, mitä tekee. Ja kyllä sitä varmaan kulkee kädet ristissä monta kertaa sinä päivänä. Että kyllä ne on aina semmoisia, että se on semmoinen kihelmöivä tunne. Ja se pitääkin olla semmoinen, että ja se ei oikeastaan sitä, että apua, että on ensiltä, vaan se, että ai, me päästään tähän esittämään nyt vihdoinkin. Niin kuin. Koska sitä ennen sä vähän koet, että sun se roolihenkilö on tässä kädessä niin kuin hiekanjyviä. Ja jos sä liikaa puhut siitä, millainen se on, sä voit sanoa niin kuin tiettyjä piirteitä, niin se niin kuin ne sormet avautuu ja se valuu, se hiekka siitä alas. Tulee sellainen olo, että siihen asti pitää sitä niin kuin tässä, kun se on kuitenkin vielä sellainen kehitysvaiheessa oleva.